Mä oon tosiaan Liisa Jokinen, tuun Soslapsikylästä. Ja tarkoitus on puhua perheiden tarpeista lähtevän auttamistyön johtamisesta. Ja tänään oikeastaan näkökulma on se sellaiset perheet, jossa niin kun on monenlaisten palveluiden tarvetta jota tyypillisesti tietysti lastensuojeluasiakasperheet on. Ja heistä nyt tänään käytän nimiä yhteisasiakkaat. Ja vähän omasta taustastani kerron, jotta ymmärrätte perspektiivi, mistä puhun tänään. Mä olen koulutukseltani sosiaalityöntekijä ja olen oikeastaan läpi työurani tehnyt työtä erilaisissa työryhmissä, missä on monen ammattiryhmän edustajia ja organisaatioissa, jossa eri toimijat tekee yhteistyötä. Ja viimeiseksi ennen tätä nykyistä työtä Soslapsikylässä olin tuolla Helsingin kaupungilla lastensuojelun sosiaalityöntekijänä, jossa tehtiin monialaista palvelutarpeen arviointia. Tällä hetkellä olen töissä Soslapsikylässä projektissa, johon eduskunta on antanut Soslapsikylälle rahoituksen, ja ollaan toimittu niin kuin yhteistyössä paikallisten LAPE-hankkeiden kanssa. Mun kumppanuudet on tuolla Pohjois-Karjalassa SiunSoten suunnalla, ja eilen kuulittekin Kuperkeikka perhekuntoutuksesta, heidän kanssaan teen yhteistyötä ja myös sit tuolla Keski-Suomessa. Mutta oikeastaan se perspektiivi on tosiaan tämmöisiin niin kuin perheisiin, jotka usein tuntuu jäävän avun ulkopuolelle tai jotenkin tippuvan tämän niin kuin auttamiskoneiston ulkopuolelle. Ja jos pitäisi tämä niin kuin mun puheenvuoron ydinsanoma tiivistää niin kuin lyhyesti, niin sanoisin, että jos tämä niin kuin meidän nykymuotoinen auttamisjärjestelmä, missä ollaan tosi sektoroituneita ja erikoistuneita, ei kykene auttamaan niitä lapsia ja perheitä, jotka eniten sitä apua tarvitsee, niin silloin tämän järjestelmän täytyy muuttua ja ammattilaisten täytyy muokata omaa toimintaansa, jotta ne niin kuin ihmiset, jotka eniten apua tarvitsee, tulee autetuiksi. Ja tämä puheenvuoro perustuu artikkeliin, jonka minä ja mun kollegat Soslapsikylästä Elina Stenvall ja Kati Palsanen kirjoitettiin tähän hiljattain ilmestyneeseen julkaisuun Uudistuva lastensuojelu. Ja tässä niin kuin lyhyesti kerron sen artikkelin näkökulmia, että se on oikeastaan semmoinen niin kuin teoreettinen jäsennys ja semmoisen niin kuin käytännön ratkaisujen ehdotus siihen, että mitä tulisi johtamisessa tehdä toisella tavalla. Kolme näkökulmaa tässä esityksessä. Kerron ensin tämmöisestä niin kuin Kynevin mallista, joka auttaa vähän jäsentämään sitä, että missä kohdin meidän täytyy ruveta ajattelemaan ja tekemään toisella tavalla asioita kuin nykyään tehdään. Toisena näkökulmana se, että minkälaista osaamista sitten vaaditaan siltä asiakaslähtöiseltä auttamistyöltä ja miten sitä johdetaan. Ja sitten kolmantena näkökulmana se, että millä tavalla se niin kuin asiakaslähtöinen ajattelu pitää näkyä organisaatio myös siellä johdon tasolla ja niin kuin strategian tasolla. Että sitä niin kuin asiakaslähtöistä tekemistä ja ammattilaisten välistä yhteistyötä ei voi vain jotenkin ulkoistaa, että ne, jotka tekee sitä asiakastyötä, ne jotenkin niin kuin hoitaisi sen, vaan sen pitää näkyä organisaation kaikilla tasoilla. Että me ajatellaan joka ikisellä tasolla sitä niin kuin asiakasperspektiiviä ja mitä se edellyttää. Mutta tämä Knevin malli on kompleksisuusteoriaan perustuva malli. Se on alun perin kehitetty niin kuin johdon strategisen ajattelun ja päätöksenteon apuvälineeksi. Tarkoituksena on auttaa tunnistamaan, että kun kohdataan erilaisia ongelmia ja ilmiöitä, niin tunnistamaan, että minkä tyyppinen ongelma ja ilmiö on kyseessä ja muokkaamaan sitä toimintaa sen perusteella. Ja tätä mallia voi niin kuin meidän ajatuksen mukaan soveltaa myös sit siinä niin kuin arjen asiakastyössä, jossa kohdataan hyvin monen tyyppisiä tilanteita ja perheitä. Ja ydin on se, että auttaa niin kuin jäsentämään tavallaan ajattelua, että mitä milloinkin tarvitaan. Tämä jakaa tämän, niin kuin puhutaan toimintakentistä, 4 toimintakenttää, jotka kuvaa erityyppisiä tilanteita. Ensimmäinen toimintakenttä on yksinkertainen, joka kuvaa semmoisia niin kuin rutiininomaisia tilanteita, jotka joka työssä toistuu niin kuin toistuvasti joka päivä, että joka niin kuin
työpaikassa on asioita, jotka on helppo ohjeistaa jotenkin paperilla, että kun tulee tämän tyyppinen tilanne, niin teen näin ja näin ja soita sinne ja teen näin. Ja pystytään luomaan tämmöisiä tehokkaita, parhaita käytäntöjä. Mutta kun ollaan lastensuojelun niin kuin, piirissä, niin on suuri osa tilanteita, joita siinä oman palvelun sisällä ja omassa toiminnassa ei kyetä järjestämään yksin, vaan täytyy niin kuin, olla yhteydessä toisiin palveluihin ja asiantuntijoihin ja jäsentää sitä tilannetta yhdessä. Et vaikka tämmöinen lapsi, jolla on kuntoutustarve, tarvii toimintaterapian ja puheterapian ja vanhemmuuden tuen ja päivähoidon niin kuin, tilanne jäsentää yhdessä. Et nyt tavataan yhdessä ja niin kuin jäsennetään tilanne ja tehdään yhteinen suunnitelma, että miten sitä työtä jatketaan. On mahdollista niin kuin luoda tämmöisiä niin kuin hyviä käytäntöjä, niin kuin ohjeistavia, että tällä tyyppisellä rakenteella me tätä yhteistyötä tehdään. Mutta semmoiset niin kuin lineaariset toimintaohjeet ei kuitenkaan pysty tämmöisiin monimutkaisiin tilanteisiin vastaamaan, koska se niin kuin kysymys on niin monitahoinen. Et silloin mennään vikaan, jos yritetään niin kuin tämmöisiä kirjallisia ohjeistuksia, joita sokeasti noudatetaan, niin laatii. Mutta kaikki tilanteet ei kuitenkaan ole niin jotenkin sen olemassa olevan tiedon perusteella hahmotettavissa, että se olisi tämmöinen selkeä suunnitelma mahdollista tehdä, vaan on myös vaikea selkoisia kysymyksiä, tosi niin kuin kasautuneita ongelmia, missä niin kuin vaikka pakolaisuuden kysymykset ja luku- ja kirjoitustaidottomuus ja lasten kehitysvamma ja vanhempien psykiatriset ongelmat ja niin kuin tosi monet kysymykset kietoutuu yhteen. Eikä pystytä tavallaan niin kuin edes niin kuin löytämään semmoisia juurisyitä, että mistä tämä kaikki johtuu, vaan että on paljon niin kuin asioita, mitä me ei ymmärretä, mistä me ei tiedetä vielä, mistä me ei edes tiedetä, että me ei tiedetä. Ja tässä niin kuin toimintaympäristössä sen niin kuin tekemisen täytyy perustua siihen, että kokeillaan tekemisen kautta asioita. Että semmoinen niin kuin suunnitelma, jossa on selkeä roolijako, ei tämän tyyppisissä keisseissä ole mahdollista, vaan meidän täytyy niin kuin tavallaan interventioiden avulla oppia siitä tilanteesta enemmän ja tehdä niin kuin, ratkaisuja sen niin kuin oppimisprosessin koko matkan ajan. Ja tämä on semmoinen ehkä niin kuin haasteellisin toimintaympäristö, missä niin kuin on paljon ennustamattomuutta ja niin kuin haasteita siinä, että miten tämä niin kuin työ eri ammattiryhmien välillä jaetaan. Viimeinen on kaoottinen toimintaympäristö, jossa oikeastaan niin kuin tilanteita, jossa vaan täytyy sammuttaa tulipaloja ja tehdä arkijärjellä ratkaisuja. Ja siinä ei ole aikaa tavallaan tämmöisten niin kuin moniammatillisten tiimien kokoamiseen, vaan täytyy vaan niin kuin nopeasti tehdä niin kuin ratkaisu, että miten tämä tilanne saadaan rauhoitettua ja sitten sen jälkeen miettiä rauhassa, että mitä sitten tämän jälkeen. Mutta tässä liikutaan tämmöisellä niin kuin monologi-dialogi-akselilla, jossa niin kuin tämmöiset yksinkertaiset ja kaoottiset tilanteet on semmoisia yksiratkaistavia asioita, mutta sitten tämmöinen niin kuin monimutkainen ja vaikeaselkoinen ympäristö on se, että missä tarvitaan dialogia. Ja oikeastaan tämä on se toimintaympäristö, missä niin kuin lastensuojelu paljon toimii, että meidän on pakko sovittaa yhteen asioita, mutta on paljon myös semmoista niin kuin vaikea selkoisuutta, mistä kukaan ei oikein niin kuin yksinään selviä. Ja tämä vaikea selkoisuus oikeastaan, niin kuin ydinkysymys on se, että meidän täytyy niin kuin toiminnan avulla oppia, eikä vaan sitä niin kuin olemassa olevaa tietoa analysoida. Ja täytyy niin kuin hyväksyä se, että semmoinen selkeä työnjako vaikka psykiatrian ja sosiaalityön välillä ei ole mahdollista, koska se niin kuin tilanteen vaan olemus on semmoinen, että siinä semmoista niin kuin selkeää työnjakoa ei täydy tehdä tai ei ole mahdollista tehdä. Ja se niin kuin tilanteiden ennustaminen etukäteen on mahdotonta. Ja se ydin on se, että se haastaa ne niin kuin totunnaiset professiot ja työnkuvat ja niin kuin valmiiksi mietityt palveluiden sisällöt, koska ne ei vaan kykene niin kuin vastaamaan siihen niin kuin monimuotoisuuteen, mitä siinä vaikeaselkoisessa toimintaympäristössä on edessä. Semmoinen työnjaon uudelleen miettiminen on tässä toimintaympäristössä välttämätöntä. No mitä meidän sitten vaaditaan? Et jos me niin kuin tiedetään, että on paljon niin kuin lastensuojelussa asiakasperheitä, jotka tuntuu, että niin tämä nykyinen järjestelmä ei pysty antamaan heille sitä tukea, mitä tarvitaan. Mitä se edellyttää?
Ja tässä artikkelissa, mitä me ollaan kirjoitettu, niin tuodaan esiin niin kuin ajatus siitä, että meidän täytyy mahdollistaa niissä palveluissa, missä me toimitaan, semmoinen nykyistä parempi asiakaslähtöinen räätälöinti. Että me ei voida niin kuin turvautua vaan niihin olemassa oleviin valmiiksi määritettyihin ratkaisuihin, vaan meidän täytyy niin kuin antaa ammattilaisille tila räätälöidä sitä apua paremmin. Ja se myös edellyttää sitä, että sitä niin kuin omaa osaamista täytyy laajentaa. Että se vanha niin kuin toimenkuva, mihin on totuttu, että tämä on tämä mun toimintakenttä ja sitten on toiset asiantuntijat, jotka tietää tuosta asiasta, niin se niin kuin edellyttää sitä, että me uudella tavalla luodaan yhteyksiä, missä me pystytään oppimaan eri niin kuin ammattilaisilta siihen omaan työkalupakkiin lisää niin kuin työvälineitä. Ja niin kuin se edellyttää sitä, että se niin kuin johto mahdollistaa sen, että se antaa luvan ihmisille kehittää omaa työtään ja tehdä niitä räätälöityjä ratkaisuja. Mutta tietysti myös sit, niin kuin asiantuntijat kykyy tehdä niitä niin kuin uudenlaisia, innovatiivisia, ehkä radikaalejakin ratkaisuja, että miten näitä ihmisiä voitaisiin auttaa paremmin, mikä se oikea perheen tarve on. Ja että oikeastaan se, että on totta kai tärkeää, että kaikilla on se ydinosaaminen siinä omassa professiossa, mutta että sen rinnalle nousee niin kuin tärkeäksi osaamisalueeksi, että miten me kyetään muodostaa yhteistyöverkostoja ja tarkastelemaan sosiaalityöntekijänä vaikka niin kuin asioita psykiatrian näkökulmasta ja ymmärtämään, että mikä on se heidän niin kuin ajatusmaailmansa tässä ja sitä kautta motivoimaan sen niin kuin moninäkökulmaisuuden kautta niin kuin motivoimaan ihmisiä yhteistyöhön ja oppimaan heiltä enemmän. Että se niin kuin kyky näiden niin kuin verkostojen luomiseen on sen niin kuin ammatillisen osaamisen rinnalla tärkeä osaamisalue. Mutta se, että me tiedetään, että kun tutkitaan, että mistä ne niin kuin hyvät yhteistyöverkostot muodostuu, niin se ei muodostu vaan siitä, että me istutaan jossain verkostopalaverissa ja keskustellaan sen asiakkaan asiasta, vaan se muodostuu semmoisista niin kuin informaaleistakin hetkistä, missä me jutustellaan ja vaihdetaan vähän niin kuin eri tavalla tietoa ja kohdataan toisiamme ja opitaan tuntemaan toisten niin kuin tilannetta vähän niin kuin syvemmin. Ja ehkä semmoinen niin kuin informaalit kohtaamiset on myös semmoisen hiljaisen tiedon vaihtamisen paikkoja. Että vaan semmoinen jotenkin niin kuin muodollisiin tilanteisiin liittyvä yhteistyö harvoin kantaa. Et kun tutkitaan, että mikä on toimiva yhteistyö, niin se perustuu siihen, että ne ihmiset kohtaa mullakin areenoilla kuin sillä niin kuin asiakastyön jossain verkostossa. Mutta myös että ajatellaan niin, että myös esimiehen rooli täytyy muuttua. Et me ollaan totuttu siihen, että meidän niin kuin ammattiryhmiä johtaa se oman ammattiryhmän ihminen, joka sitten jotenkin sitä omaa näkökulmaa niin kuin pitää yllä. Mutta sen täytyy muuttua myös sen niin kuin esimiehen rooli semmoiseksi niin kuin suunnannäyttäjäksi siihen, että me tarkastellaan asioita niin kuin monimuotoisia ilmiöitä eri näkökulmista. Ja niin kuin tukemaan sitä, että eri ammattiryhmillä on niin kuin mahdollisuuksia kohdata toisiaan. Et esimiehen rooli ei olekaan se niin kuin oman ammattiryhmän johtaminen, vaan se niin kuin kaikkien sen niin kuin laajan toimintakentän eri näkökulmien käsittely ja eri niin kuin ammattiryhmien välisten ehkä niin kuin konfliktienkin. Et me nähdään asioita tosi eri tavalla sen oman koulutustaustan ja lainsäädännön ja muun perusteella, että niiden niin kuin kysymysten ratkominen on niin kuin esimiehen semmoinen tärkeä osaamisalue. Ja toisaalta se, että myös sillä niin kuin esimiestyöllä mahdollistetaan se, että me pystytään oppimaan toisten työstä ja että paljon liikkuu ennakkoluuloja ja jotenkin ikäviä kokemuksia siitä, että mitä ne aina siellä koulussa tekee meidän mielestä pieleen ja sitten psykiatria ajatellaan, kun sosiaalityö ei tee mitään. Ja että paljon tämmöistä, mikä täytyy vaan pystyä purkamaan sillä, että me oikeasti tutustutaan toistemme näkökulmiin ja ollaan kiinnostuneita ja uteliaita oppimaan toisilta. Ja toisaalta se, että mitkä on ne semmoiset foorumit, missä voidaan kohdata kasvokkaan, että erilaisia konsultaatioja, yhteisiä niin kuin oppimishetkiä, mitä voidaan rakentaa, missä kohdataan kasvokkaan ja opitaan. Mutta et se ei niin kuin voisi kuitenkaan jäädä siihen esimiestasolle, että kun organisaatioita johdetaan, niin se pitää läpileikata se ajatusmaailma koko sen organisaation toimintaa. Ja näissä kompleksisissa kysymyksissä on ehkä se olennaista, että kukaan ei pysty yksinään ratkaisemaan niitä asioita. Että jos puhutaan niin kuin kysymyksestä, että miksi meidän
kunnassa, vaikka suuri osa nuorista päätyy työkyvyttömyyseläkkeelle mielenterveyssyistä. Niin se ei ole mikään niin kuin psykiatrian ratkaistava asia, vaan siihen täytyy niin kuin kaikkien varhaisen tuen palveluiden, päiväkodin, koulun olla mukana ratkaisemassa sitä kysymystä, että millä tavalla me taklataan tämmöinen kysymys. Ja se edellyttää sitä, että meillä on niin kuin yhteisiä tavoitteita, jotka ylittää kaikki sektorit, jotka sitten ampuu siihen samaan maaliin siinä ongelmassa, mitä yritetään ratkaista. Et jos me vaan niinku omassa organisaatiossa päätetään, että me nyt niinku ratkaistaan tätä kysymystä tällä tavalla, niin on todennäköistä, että ne ratkaisut voi vaikeuttaa jonkun toisen toimintaa. Et sen takia ne ratkaisut täytyy luoda yhdessä. Ja myös se niinku ajatus siitä, että meidän täytyy yli sektorien kehittää niinku tapoja jakaa tietoa tehokkaammin. Et paljon on tietoa, niinku, mitä me ei vaan hyödynnetä. Tai me ei saada jotenkin käyttöömme, että tarvitaan uusia kanavia ja jotenkin johtamista esimerkillä siinä, että millä tavalla se tieto saadaan hyödynnettyä näiden niin kuin asiakkaiden hyväksi. Ja myös siitä, että me niin kuin palvelukohtaisesti mitataan jotain, että kuinka monta käyntiä joku yksi työntekijä tekee tai miten me saadaan jotain tiettyä vaikuttavuutta aikaan. Mutta siitä täytyy pystyä luomaan semmoisia niin kuin laaja-alaisia hyvinvointitavoitteita, joita sitten alueellisesti kaikki niin kuin, tavallaan tähtää siihen yhteen maaliin tekemällä niitä omia tekojaan siinä omassa toimintaympäristössään. Mutta ehkä se, että kun niin kuin budjetit ja muut ohjaa ajattelemaan vaan sitä omaa kenttää, että ne säästöt mitä, niin kuin, tai panostukset, mitä jollain kentällä tehdään, voi ollakin säästöjä jollekin toiselle. Ja se ajattelu elää edelleen liian vahvana. Siitä pitää päästä eroon. Mutta niinku ydin on siinä, että se niinku palveluiden kehittäminen ei voi tapahtua siellä organisaation sisällä, vaan siinä on keskeistä saada ne lapset ja vanhemmat niinku ydinkumppaniksi siihen, että millä tavalla ne palveluiden sisällöt vastaa heidän näkemyksiään. Et jos me siinä epäonnistutaan, niin oikeastaan mitään vaikuttavuutta on hankala saada aikaiseksi. Ja kun ollaan lastensuojelun kentällä tekemisissä, niin tietysti kaikki lapset ja perheet ei pysty osallistumaan. Heidän tilanteensa on haastavia ja he eivät välttämättä ole kykeneviä mihinkään tämmöisiin kokemusasiakas- tai muihin niin kuin työtapoihin. Eli meidän täytyy myös sit hyödyntää erilaisia järjestötoimijoita ja niitä ammattilaisia, jotka kohtaa näitä kaikista haastavimmassa tilanteessa olevia perheitä ja hyödyntää sitä tietoa ja oppimaan siitä. Että on paljon tässä järjestelmässä perheitä, joista me ajatellaan, että ne nyt ei sitoudu tähän tukeen, mitä me nyt tarjotaan. Että ne nyt ei ymmärrä tätä niin kuin meidän nerokasta ratkaisua. Mutta että meidän täytyy ymmärtää niitä perheitä paremmin, jotka jostain syystä ei näihin palveluihin sitoudu. Ja toisaalta se, että kaikki niin kuin palvelukehitys pitäisi ehkä avata niin kuin laajemmalle niin kuin osallistujakunnalle, että niin kuin asiakkaiden osallistuminen on tärkeää, mutta on myös paljon kaikki niin kuin eri kenttien toimijoita, joilla voi olla niin kuin uudenlaisia ratkaisuja, mitä siinä vaikka niin kuin sosiaalityön kentässä ei tulla ajatelleeksi. Että millä tavalla me mahdollistaa tämmöiset niin kuin avoimen innovaation prosessit on yksi kehittämiskohta. Mutta toisaalta me tarvitaan tietoa siitä, että mikä on oikeasti semmoista vaikuttavaa monialaista yhteistyötä, että siitä ei oikeastaan tiedetä hirveästi vielä. Et mitkä on ne niin kuin vaikuttavat tavat tehdä sitä yhteistyötä, mihin se resurssi kannattaisi käyttää. Mutta myös koulutuksen aikana tietysti ammattilaisia pitää valmentaa siihen, että se niin kuin ydinosaamisalue on myös sen yhteistyön tekeminen. Yhteenveto. Et mikä tästä toivon, että teille jää mieleen, on se, että asiakaslähtöisyys ja vaikuttavuus kytkeytyy niin kuin toisiinsa saumattomasti. Et jos ne asiakkaat, joita meidän on tarkoitus auttaa, ei koe sitä apua merkitykselliseksi itselleen, niin on vaikeaa saada aikaan mitään muutosta. Et pitää olla todella kiinnostuneita siitä, että mitä ne perheet on mieltä tästä auttamisjärjestelmästä. Ja toisaalta se, että meidän täytyy haastaa se oma toimintakenttä ja astua ehkä sinne niin kuin mukavuusalueen ulkopuolelle tekemään asioita, mitkä ei välttämättä ole silloin koulutuksen aikana ollut se niin kuin ydinosaaminen, vaan niin kuin oppimaan jatkuvasti uutta, tekemään eri tavalla. Ja esimiestyö tukee tätä
tätä prosessia. Mutta mä ajattelen, niin kuin innostavinta on tässä se, että kun ihmiset eri perspektiiveistä kohtaan, niin ollaan älykkäämpiä. Et jos me vaan niin kuin keskustellaan siinä porukassa, missä me ollaan kaikki jotenkin samaa mieltä ja joo, kyllä niin kuin meillä on tosi hyvät ajatukset, niin siitä muodostuu semmoinen kaikukammio, missä ei niin kuin mitään uutta synny. Et me tarvitaan eri perspektiivejä, jotka haastaa meitä ajattelemaan eri tavalla. Et silloin me pystytään tekemään oikeasti innovatiivisia ratkaisuja, jos me niin kuin järjestelmällisesti haetaan eri näkökulmia asioihin. Ja se on innostavaa oppia uutta koko ajan. Joo. Mutta tosiaan tämä artikkeli on tässä julkaisussa, ja jos tämmöinen niin kun oman toimenkuvan ulkopuolelle ja tämmöisiin kumppanuuksien rakentavien toimintatapojen kysymys kiinnostaa, niin tämmöinen mun mielestä hyvä artikkeli tähän liittyy, tämmöinen Competent Boundary Spanner-artikkeli, joka kertoo siitä, että sen oman profession rinnalle se ydinosaaminen on se, että millä tavalla me pystytään rakentamaan yhteistyöverkostoja. Joo, mutta kiitos. Kiitos Liisa. Tekee heti mieli kysyä, kun sanoit, että tämä on teoreettinen, te olette niin kuin teoriassa tutkineet asioita, että oletteko käytännössä vielä nähneet tällaista hyvää johtamista, kun te olette tätä tutkinut? No siis mä ajattelen, että se ehkä niin kuin se, että millä tavalla mahdollistetaan organisaatioissa se räätälöinti, se on ehkä se suurin kysymys tällä hetkellä, mutta mä ajattelen, että joka päivä tuolla ihmiset tekee niin kuin radikaalia ja innovatiivisia keksintöjä, että se koko ajan elää, mutta että sitä pitää saada jotenkin näkyviin ja tuettua sitä kehitystä enemmän.